Ryhmä nimeltä Bounce Back Boys ja liikkumismuoto lumisessa kaupungissa on parkour. Nyt. Moro moro, tervetuloa uudelle videolle. Tänään meillä olisi vuorossa 1000 tilaajan spesiaali. Me ollaan nyt 3 kuukautta tehty viikoittain videoita. Se on nyt johtanut 1000 tilaajaa. Big bless. Kiitos tästä teille. Kiitos tilaajille. Kiitos. Kiva, että parkour kiinnostaa. Kiva, että me ollaan kiinnostavia. Täällä on vähän kylmät olosuhteet, mutta kaikki Suomen mediat on jo löytänyt BBB. Tänään me ollaan Hesarissa. Come on! Siellä vaan. Eli 11. päivä maaliskuuta Hesarin HS Helsinki liitteestä löytyy. Tää juttu käsittelee siis sitä meidän talvivideota. Jollet vielä on jostain syystä nähnyt sitä, me katsomaan nyt, koska banger! Helsinki Winter Takeover. YouTubesta Bounce Back Boys. Me ollaan YouTubessa. No niin, Topias. Kerro tästä päivästä. Missä me ollaan? Mitä me tehdään? Tänään on erityinen päivä, koska tänään Maikkarilta tullaan kuvaamaan meitä 10 uutisten kevennykseen. Eli Yes. päästään telkkariin. Jep. Eli lehti ei riittänyt, vaan samana päivänä BBB TV Premiere. Tässä on tää meidän spotti, mikä me nyt valikoitiin tähän meidän telkkari-esiintymiseen. Muurien päälliset on sentään kuivat. Jos ne kaikki olisi ollut vaan lumipeitos, niin en tiedä mitä me oltais saatu täällä tehtyä, mutta... Se nyt Mika Tommola haastatteli Topiasta ja nyt lähdetään hyppii vidille sitten. Pyykineekö ton sen saman kohan siitä? Joo, niin. Ajasta juttua ulos sitten. Joo. Hei, kiitos kovasti. Kiitoksia. Moro. Ei se haittaa. BBB on TV! Let's go! No niin, me ollaan keksitty teille kunnon spessu, niin mennään itse videon pariin. Let's go! No niin, nyt ollaan täällä Lauttasaaren parkour-salilla. Uusi päivä, uudet kujeet. Mikäs on meidän 1000 tilaajan speskuvideon teema tänään? No sehän on Speedcom! Eli nopeuskilpailu. Jep, otetaan parkour-nopeuskisoja, muutama eri reitti, katsotaan kuka meistä on kaikkein nopein. Joo, me esitellään teille jokainen rata erikseen, päästä näkemään miten ne toimii ja sitten päästä jännittämään, että kuka meistä on Speed Champion. Ja tänään meillä on mukana William puolueettomana tuomarina ottamassa meille aikoja. Onko sulla William jotain? Onko sulla William jotain sanottavaa nyt tällä ennen kisaa? Tulee olemaan tiukka arviointi, ei päästetä poikiin helpolla. Onneksi meillä on näin komea tuomari paikalla, niin saadaan hyviä aikoja vai mitä? Se on ihan sikana paita muuta. Joo, eiköhän mennä Speedcompin pariin.
Alright, esitellään sitten eka rata. Kilpailijat kuulee samalla ekaa kertaa. Se alkaa tuolta nurkan tasanteen päältä, jonka jälkeen pitää laskeutua alas lattialle. Toinen checkpointti on tämän laatikon ylittäminen, jonka jälkeen kuljetaan tänne tangolle. Pitää mennä ali ja sen jälkeen seuraava checkpoint on vasta tuolla oranssin laatikon päällä. Mennään vapaalla tyylillä läpi oranssin boksin päältä. Sen jälkeen armoton loppukiihdytys. Pitää ylittää mustat laatikot ja loppuu siihen, kun kilpailija osuu mustaa patjaa. Kaikki äijät saa 3 minuuttia lämmittelyaikaa, jonka jälkeen 1 suoritus kilpailussa. Tarkennetaan vielä, että tää este tässä, tää sivureuna ei ole käytössä. Tää on itse asiassa aika hyvä lämpäru, niin mä kattelin, että tää ei ole turhan pitkä. Tässä ei ole heti sellaisia liian teknisiä juttuja. Tästä lähdetään liikkeelle ja jännittää jo vähän. Kunnon beton! Siellä käytetään nyt preppi-aikaa. Okei, kaikenlaista nähdään. Mitkä fiilikset? Oikeesti ihan sika hyvä eka rata. Ukkelia lentää niin... Mulla on semmonen tilanne, että mun hiukset alkaa olla niin pitkät, että kun mä teen runia, niin niille käy niinku näin. Onko sulla pitkät hiukset vai? Mitä? Niin sit mulla on tämmönen töyhty täällä päässä, mutta lisää momentumia tähän vauhtiin. Tässä on vaan yksi ratkaisu. Muutama eri strategiaa, että mitä voi hoitaa. Että saa nähdä minkälaisia ratkaisuja nähdään. Nyt on lämpätty ja alkaa valmiita vaviskaa. JB voittaa! On se kylmä, ei reagoi ollenkaan uhitteluun. Okei, sitten olisi aika aloittaa kisat. Miklas CVB on meidän eka kilpailija siellä valmistautumassa. Mä otan aikaa ja Petteri kuvaa ekan kierroksen. Alright. Onko se kummottava lähteä ensimmäisenä vai oliko se oma valinta? No siis sattumalta mä olin ekana myös siinä introssa. Mä halusin mennä ekan, koska mun kädet hikoo niin paljon, jos mä odottelen tätä kuumuttaa. Saa vaan jännityksen purkautumaan heti kun pääsee itse tekemään. Mä rupesin automaattisesti vaan pyyhkimään omia kenkäpohjia, vaikka mä en ois menossa vielä seuraavaksi. Ja Miklas olisi vielä aloittanut. Stressireaktio Niin. iskee. Ehkä niinku pahin tästä radasta, mistä melkeinpä kaikki oli samaa mieltä, niin on tää niinku loppu. kun Paitsi tää- siinä. Niin, paitsi Vessu vaan tuhoaa. Mun mielestä se alku on pahin. Valmis. N, Y, T, nyt. Se oli nopea. Miltä tuntui? Menikö koko rata silleen kuin olisit halunnut? Siis se tuntuu oikeastaan ihan hyvältä. Tää viimeinen ylitys, kun tää on niin korkea muuhun verrattuna tää iso boksi, niin se oli aika hidas mun mielestä, mutta hyvä kiihdytys loppuun. Niin Joo. ehkä se oli ihan hyvä. Who's up next? No niin kohta nähdään, että oliks mun taktiikka ottaa tuo kätti ja underbar yhtään hyvä, kun ainakin jotkut ottaa ton suoraan impactin tuolta ylhäältä. Mä en oo sellaisessa kunnossa nyt, että mä voisin ottaa impactia tolleen. Niin. Kaikki valmiita. Jep. Jop. N, Y, T, nyt. Joo. Yes. Hyvä. Tuntuu ihan hyvältä. Siinä mankissa mulla slippas niinku toinen käsi tälleen siitä pinnalta kokonaan. Ihan hikiset kädet. Oli silleen mutta sen saa onneksi seivattua. Vessu on niin pitkät jalat, niin se pystyy ottamaan tän silleen, että se droppaa suoraan Jep. tästä niinku 1-2 ja suoraan yli. Kukaan muu meistä ei pysty tekemään sitä. Saa nähdä, miten se vaikuttaa aikoihin. Vähän jännittää. Joskus jossain ryhmissä lasten mukana ainoastaan näitä. Niin en oo ikinä kisannut aikuisia vastaan. Sit vaan. Menee joo. Oota, mun pakko laittaa hiukset kiinni. Joo. Siis kiva tällaista ajanpeluut, että sillä on niinku enemmän energiaa nyt. Joo. Ei, no, ei ne pysy kiinni, mutta ihan sama. Kädet näissä seinissäkin. Jop. N, Y, T, nyt. Yes! Mä yritin vaan mennä, katsotaan mikä oli lopputulos. Mä en ole varma siitä, että onko tuo liukumistekniikka niin nopea. Mun mielestä se näyttää nopeammalta, sillä menee 4 rajalta siitä alta. Runi lähtee, mikä fiilis? Tää menee hyvin. And the crowd goes wild! Sanoisin, että Topias on yksi ennakkosuosikeista tässä näin. Niin vahva, niin nopea. Jos Topias ei tee mitään mokaa missään kohtaa, niin mä veikkaan, että se on aika vahvoilla tässä. Topias valmis. Kyllä. N, Y, T, nyt. Yes! Nyt oli paska toi loppu. Mihin sä menit? Mikä fiilis? Aika huonosti, huonommin kuin vikapreppi. Onneksi on vielä runeja jäljellä, niin voi parantaa. Ja viimeisenä jäljellä Turun oma poika, JB! Viimeinen kilpailija
Joo. lähtökuopissa. Niin helppo voitto. JB voittaa. Minä olen valmis. N, Y, T, nyt. Mitä meni? Mitä teit? Mitä teit? Sanoin, jos ei tuu mitään mokaa, niin kaikki meni hyvin tohon asti. Just niin kuin mä halusin, paremmin kuin prepeis. Tässä kunnon moka! No niin, tosta on hyvä lähteä sit seuraavan kierroksen pariin. Käydään tulokset läpi sitten. Meni aika tiukille, kuule. Ei oo ehkä niin isoja eroja, mitä kaverit luulee. 5. sijalla, eli hitaimman ajan ekalla radalla, sai Petteri. Ajalla 9,07. 4. sijoittui JB. Juliuksen aika oli 8,90. Sen jälkeen on jaettu toinen sija. Miklas ja Vessu. Joo. Mitä helvettiä? What? 8 sekuntia ja 67. Ja sitten voittajaksi ylsi Topias. 8,65. Ei ollut kuin 2/100 kokonaan. No, niin. Mä olin ihan varma, että jos gruupasin tässä kunnolla. Tää on raadollispeli tässä Speedcompi. Se, joka pystyy vetämään puhtaasti koko homman, ei tuu mitään slippiä. Vaikka siinä olisi yksittäiskortti ollut hitaampia, niin se kokonaisuus on nopeampi, jos ei tuu missään kohtaa mokaa. Esimerkiksi Petteriltä meni tosi niin sulavasti, ei tullut mokiin, mutta toi alku oli hitaampi Petterillä kuin muilla. Okei, ekat kierrokselta tulokset on selvillä. Pisteytys menee silleen, että voittaja sai 5 pistettä ja häviäjä sai 1 pisteen. Pelin lopussa tsekataan, että kuka sai isomman pistepotin. Altavastaajan sijalla Petteri 1 pisteellä, 4. Meitsi 2 pisteellä. Miklas ja Vessu tuli jaetulle kakkossijalle, he sai molemmat 4 pistettä ja Topias on johdossa 5 pisteellä. Tehdään tällä kertaa niin, että viimeiseksi tullut aloittaa. Petteri aloittaa tokan radan. Okei, nyt on toka rata suunniteltu ja käydään sen läpi, niin nähdään, että mitä kundien pitää kohta lähteä tekemään. Rata alkaa ruskealta tolpalta, kädet kiinni tolpassa, suoraan tänne päälle. Jalat pitää käydä tässä sillan päällä, jonka jälkeen kierretään ja ylittää tää vaakatolppa tästä. Laskeudutaan alas. Seinäjuoksu tonne boksin päälle. Pitää päästä ylös asti. Laskeutuu laatikolle. Hypätä tänne ja ajanotto loppuu siihen, kun jalat osuu lattiaan. Saa hypätä myös yli. Eli tässä tosiaan, vaikka me ollaan kilpailijoita, niin me voidaan kuitenkin jeesaa toisiamme, että me saadaan kaikki semmonen mahdollisimman nopea. Että ei oo sellaista, että me oltais jotain verivihollisia siitä. Joo. Vaikka mä kyllä voitan silti. Mä en oo niin tällainen putkilla juoksija kuin toi Miklas on, niin tää on tällainen erilainen. Tää reitin alku on kyllä Miklaksen vahvuuksiin. Muut äijät on aika pitkiä ja Miklas on kyllä tehnyt paljon tällaista. No joo, fair enough. Toi on hankala toi alku. Ei tää on mun mielestä ihan jees vielä seinäjuoksu on päällä. Toikin on vielä mun mielestä ihan jees toi tankomuovi. Tuottaa hankaluuksia se, että sen jälkeen kun mä droppaan täältä, miten mä saisin käännettyä tästä niin, että tähän ei tulisi semmoista kauheat impaktia ja hetken pysähdystä, vaan niin, että se olisi vaan sinne nopea kosketus. Ja Miklas ja Vessu oli äsken tasoissa, niin kumpi heistä tulee ensin? Otetaan kivivoirasakset. Häviäjä joutuu menemään ensimmäisenä. No, vedetään valta. Enemmänkin kuumottaa kuin Ajaa peloissaan. Äijät rupee murtumaan. Meitsikin lähtee täällä altavastaajana, mutta niin helppo voitto. Videossa tulee kuitenkin vaan sellainen nöyryydys mulle, että mä häviin, mut sit mä oon aina uhonnut joka välissä. N, Y, T, nyt. Meni päin. Honkkeleita astui vähän ohi jonnekin, mutta onpahan tehty. Ensi fiilis, sä lähdet seuraavaksi. Joo, ei mitään siis. Pitää vaan pitää chilli-fiilis ja muistaa, että vaikka sulla oli pikku slippejä, niin vedetään täysillä, niin kyllä se hyvin menee. N, Y, T, nyt. Vittu jokainen rata mä teen tuolla mukaan! Tää on sitä, kun ei oo reenannut 3 kuukauteen ja sit on yhtäkkiä tämmöset helvetin turnajaiset täällä näin. Mulla on ihan sama juttu, en oo treenannut pitkään aikaa, mutta en käytä tekosyitä. N, Y,
oli nopea. Kaikki ne mun prepit oli sellaisia, että en ollut ihan varma. Varsinkin toi putkiosa oli sellainen, kun mä olin silleen, että en mä edes niinku saa mentyä tätä ollenkaan, mutta aika hyvin sain niinku vaan puskettua läpi tosta. Joo, se oli hyvin. Se oli hyvä. Ihan ok. Ihan ok. Ei toi nyt mikään nopea aika ole, kyllä mä sen niinku itekin huomaan. Yes, se oli hyvä. Se tuntui aika hyvältä. Climb-up tuolla korkealla. Mä jotenkin en saanut sellaista vetoa kunnolla, että mä saisin sen ylityksen siitä seuraavaksi. Mutta kyllä se yleisesti oli ihan hyvä. Nähtiin Topiaksen preppejä näytti aika vahvoilta. Miklaksella oli tosi vahva suoritus äsken. Mitä sä veikkaat, että tässä tulee käymään? Jos Topias saa sen niin puhtaasti ja hyvin, niin sillä oli aikaisemminkin noin prepit, niin se vie ihan satanalla. Viimeinen kilpailija. Topias valmistautuu siihen lähtöön. Tämän jälkeen otetaan 3. ja viimeinen kierros. Ei jumaa. Pää vaan tyhjeni ja asioita tapahtui. Se tuntuu aika hyvältä. Mä reagoin kyllä tosi hitaasti, eli kun kuulun nyt, mä lähdin niinku vähän silleen myöhässä. Se saattaa vaikuttaa kyllä. Vaikuttaa huonosti. No näet sekunnin sairasosia. Nyt jännitetään. Jos mä en taaskaan viimeinen, niin ois niin läppä. Oli taas jännittävä tiukka kierros. Oli vähän draamaa. Draamaa mukana tässä erässä. Tsekataan miten kävi. 5. sijalle ylsi Julius ajalla 11.46. Kunnon screwballs. 4. sijalla oli tiukalla taistolla Petteri ajalla 8.88. 3. sijalla toisella kierroksella on Vessu ajalla 8.81. Mä jotenkin ajattelin, että mä olisin ollut sua lähellä. Se oli yllättävää kyllä. Kärkikaksikolla oli tiukka kamppailu keskenään ja tänään toiselle sijalle päätyi. Ei antaa klika kunniaa kakkosella. Tokaksi tuli tänään Topias ajalla 7.98 ja Miklas voitti ajalla 7.93. Aika tiukka. 500 Mä olin niin tällainen Miklas-rata. Miklaksella oli nopeampi lähtö siihen rataan. Futislähtö. Sehän vaikuttaa myös, että millaisella ajanottotekniikalla otetaan. Nyt meillä on reaktiopeli, eli ne, ketkä osaa reagoida nopeasti siihen lähetykseen. Niin. It's the name of the game. Eikä mene eteenpäin. Okei, 3. rata on selvillä. Esitellään se kilpailijoille ja katsojille. Ja tällä kertaa lattia on laavaa. Eli aina jos kilpailija tipahtaa, niin joutuu palaamaan sille esteelle, josta ponnisti. Aloitetaan kädet palikoita vasten. Tuosta puomin kautta stridit tänne päälle. Tässä on sitten vähän erilaisia reittejä, että mitä voi ottaa. Mutta checkpointti on täällä. Tää pitää kiertää. Tää pitää ylittää. Eli käytännössä tästä välistä meidän pitää mennä läpi. Kyllä. Heilahdus, underbar, alastulo tälle. Tää on pakollinen, kunhan koskee puomia. Sitten tän yli tälle setille tässä. Seuraavaksi pitää päästä tänne. Ei saa käyttää tätä. Sen jälkeen harmaalle matolle loppuun. Ei Okei, kilpailijat preppaa täällä. Tää alue tässä on varmaan se, mikä ratkaisee paljon. Pari eri kohtaa. Tanko on aina vähän vaativampi, mutta sitten tää puomi on nyt paljon kauempana. Tässä on nähty jo erilaisia ratkaisuja. Tää on ihan sika hyvä rata oikeesti, kun tää on lattia on laavaa ja tää on teknisesti tosi haastava. Kahdessa kohdassa semmonen selkeä valinta tehtävänä kaikille, että mitä reittiin menee, mutta se riski on aika paha, että jos sä putoot, pitää palata taaksepäin ja jatkaa uudestaan. Jos Miklas vetää sen loppuun ollaan tyylissä raidea suoraan tonne, niin kaikki on kyllä pakko vetää se, jos haluaa saada hyvää aina. Tuntuu, että mun ei tarvii ottaa sitä isointa hyppyä tohon väliin, kunhan mä sen saan silleen nopeasti muuten. Siinä on sitä aina pienempi riski mokaamiseen. Jep. Toisen kierroksen jälkeen yhteenlasketut pisteet. Julius ja Petteri on tasoissa 3 pisteellä. Vessu on 7 pisteellä siinä välisijalla. Topias ja Miklas on 9 pisteellä jaetulla kärkisijalla. Ne, kenellä oli eniten pisteitä, niin saa tehdä viimeisenä tän radan. Kumpi meistä joutuu tekemään ensimmäisenä viimeisen radan? Eli Petteri aloittaa. No niin, se on minä. Se on minä! Minä aloitan! No niin, oikea asenne! Häviäjä joutuu menee viimeisenä. Row, jam, row, row.
Eli mä menen viimeisenä. Mulla on vielä se kunnon riskialoitus, niin nyt on kyllä paineet. Mutta niin iso reward, jos se menee oikein. No mä luotan siihen, että Julius jotenkin hösää ton yhden tangon ja se feilaa. Niin mä menen semmoista turvallista reittiä. Petteri valmis. Yes. N-Y-T, nyt. Kunnon hyvä. Meni vähän pieleen toi keskiosa, mutta en feilannut enkä kaatunut, niin ei tarvinnut palata takas. Vikat kommentit, vika runi. Nyt vähän jännittää, kun jokaisessa radassa tähän mennessä mulla on tullut joku pieni slippi, mikä on nyt mokannut, niin pitää ottaa vähän varman päällä. N-Y-T, nyt. Jes, pääsin loppuun asti ilman mitään mokaa. Tässä vähän jännitti. Meni vähän painopiste tuossa lopussa silleen, että jännitti, että mulla oli kroppa tälleen, että selviin mä tän hypyn tonne, mutta pääsin, ei ongelmaa. Tää oli ainoa tavoite, että viimeisessä kierroksessa ei tule sentään skrubausta. Oikein puhdas ja melko nopea ja hyvä JB. Vessu on seuraavaksi. Sitten mennään. Tuntuu ihan hyvältä. Hyvä, että on vika kierros. Vähän sellainen unfocused olo, mutta sit kun tulee se nyt, niin sitten siihen pääsee siihen vibaan. Valmis. N-Y-T, nyt. Ei, saakeli! Ei äkkiä palat sinne niin! Pikku moka tuli. Tällä kertaa vessu koitu kohtaloksi. Se sanoi vielä ennen, että vähän unfocused olo. En mä tiedä, siis mä vaan unohdin mitä mun piti tehdä. Siis en mä tiedä, mun piti ottaa se askel siihen väliin ja sitten, en mä tiedä. Mä menin siellä viikoilla prepeillä, mä menin kattoo sitä, että voisinko hypätä sinne ja se oli virhe. Vähän jännä olo. On mennyt aika kauan siitä, kun preppasi tätä viimeksi, niin ei ole ihan varmaa, että miten menee, mutta pitää vaan luottaa siihen, että se onnistuu. N-Y-T, nyt. Ihan hyvin meni. Toi oli ehkä vähän hidas kun mä ländisin tonne tankoon, mutta kyllä mä oon tyytyväinen tähän. Ratkaiseva kierros, viimeinen kilpailija. Mua jännittää aika paljon toi tankohyppely tossa, koska viimeksi kun mä yritin sitä, se epäonnistui. Koitan vähän tehdä enemmän vasemmalle tän ekan hypyn, niin lyöttää sit vähän paremmin. En mä kertaakaan epäonnistunut tuota loppuun ja tälleen, että pitäis mennä ihan hyvin. Kunhan mä en niinku oikeesti skrubaa. N-Y-T, nyt. Miksi mä straidasin? Jännittävää. Tässä alkaa muuttua asetelma. Alkaa asetelma muuttua, tää menee jännittävää. Mikäs? Ei mä jaksa enää. Mä kiinnostaa enää. Ne ottaa sit vähän paremmin. Kaikki on tehty. Pakkaa meni sekaisin viimeisellä kierroksella. Tässä tuli yllätyksiä. Mä en skrubannu. Vessu skrubas. Ja yllätys, niin kuin Mikla skrubas, vaikka sillä oli tosi lupaavan näköiset prepit. Viimeksi kun mä yritin sitä, niin se epäonnistui. Katsotaan koska kun lasketaan pisteet ja ajat, että miten tää muutti tätä meidän tilannetta ja asetelmaa. Jep. Siis eniten mua häiritsee se, että putken jälkeen niin mä satutin mun nilkan. Niin jos tää oikeesti on kipeä nyt, niin vähän silleen turha juttu. No mutta hei, yksi kosteessa. Ihan ok se meni yleisesti. For the views. Bruh. Tätä sanottomaksi, kun toi oli niin perseestä toi viimeinen. Silleen nyt ei voi mitään. Tästä näkee, että nämä speedcompit on armottomia. Mä oon onnellinen, jos mä noiden ekan kierroksen skrubasta jälkeen tuun viimeiseksi. Se on niinku mun se... Ei tässä mua oikeastaan häiritse noi sijoitukset, mutta se on niinku se, että ärsyttää kun ite on tehnyt itselleen sen, että astuu ohi. No niin, viimeinen kierros on käyty ja tällä kierroksella nähtiin aika paljon draamaa. Oli kovia taktiikoita ja kovia epäonnistumisia myös. Aloitetaan taas sieltä loppupään suorituksista. Viimeisellä kierroksella hitaimman ajan nappasi Vessu ajalla 13.44, siitä 1 piste laariin. Pari sekuntia nopeammin selviytyi Miklas ajalla 11.76. Miklaksen jälkeen siinä olikin sit muutaman sekuntin väli ennen seuraavaa kolmanneksi tullutta kilpailijaa, joka oli Petteri. Ajalla 9.05. Siitä 3 pistettä Petterille. Jännitys tiivistyy. Nimittäin tällä radalla sitten toiseksi ylsi Julius ajalla 8.99. Siitä 4 pistettä. Ja ensimmäisellä siellä kolmannella kierroksella
oli Topias murskavoitolla ajalla 8.02, eli melkein sekunnin. Sieltä 5 pistettä. Kun kaikki pisteet on laskettu yhteen, sijoitukset on selvillä. Mitä Samppanilla? Viimeiselle 5. sijalle päätyi Petteri. Petteri sai yhteensä 6 pistettä. 4. sijoittunut kilpailija tänään oli Julius. Mä tullut viimeiseksi! Kyllä. Tiukasti 1 piste enemmän kuin Petterillä. Sain kirittyä siinä viimeisessä radassa. 7 pistettä. No niin, sit päästään kärkikolmikoon. 3. tänään, ei niin tiukassa kilpailussa, selvisi Vessu 8 pisteellä. Ei. 1 piste enemmän. Yes. Jännitys top 2 tiivistyy. Siellä on tänään toisella sijalla CVB Miklas 11 pisteellä ja päivän voittaja Grandmaster Speed Champion Topias 14 pistettä. Let's go! No hyvä! Kunnon nöyrytys. Mikä on voittajan kommentit? Tuntuu hyvältä. Oli silleen semi-tasasta suoritusta, et ei tullut mitään ihan hirveitä skrubauksia missään vaiheessa, niin se kyllä kantoi tähän. Jos pysyt tasaisen laadukkaan, niin se voittaa. Miklas oli viimeisen asti vahvoilla, mutta sitten se oli otti ja vei ne. Jep. Topiassa oli tosiaan 2 voittoa ja 1 kakkossia näillä kierroksilla, niin se takas helpon voiton. Kiitos Viljamille, puolueettomalle tuomarille. Teki ison duunin tässä näin taustatyönä. Tulla tänne. Kertokaa meille kommenteissa, mitä tykkäätte tämän tyylisestä videosta. Oli meidän ensimmäinen tämmönen speed-komppi, mutta tää on aika hauskaa tehdä. Niin varmaan mielellään tehtäisiin tämmösiä tulevaisuudessakin. Niin kertokaa kommenteissa, onko se semmonen konsepti, mistä dikkaatte ja mitä haluaisitte nähdä lisää. Tuli tosiaan 1000 tilaajaa täyteen, tää oli meidän 1000 tilaajan spessu. Come on! Yes. Jep. Jos tykkäsitte videosta, muistakaa tykkäätte ja tilata kanavaa. Ehdottomasti lisää videot tulos joka perjantai. Nähdään taas ensi perjantaina.